vielä parisataa vuotta sitten minkäänlaisia kouluja oli Suomessa tosi vähän, eikä niitä sitten yleensä käytykään. Suuri osa porukasta osasi sentään lukea, mutta siihen se koulunkäynti sitten olikin jäänyt. Eli kun ei ollut mitään tällaista koulutusta, niin ei sitä myöskään sitten työpaikalla oikeastaan vaadittu. Että yleensä töihin pääsi, kun oli hyvä fyysinen kunto ja viitsi mennä paikalle sitten kyselemään töitä. Eli tämmöiset, jotka sitten marssivat työpaikalle kysymään töitä, niin saattokin päästä sitten esimerkiksi kiireapulaiseksi johonkin hommaan. Satamissa paljon tarvitsi väkeä laivojen purkamiseen ja laivojen lastaamiseen. Ja sitten tehtailla otettiin sitten johonkin tällaiseen vähän hanttihommaan. Katsottiin, että oliko ihminen, niin kuin, osasko hän työnsä edes tällaisen yksinkertaisen. Ja sitten kun todisti, että oli luotettava ja ehkä jopa hyvä työntekijä, niin saattoi saada sitten pysyvämmänkin paikan ja eri hommia. Myös sitten työkaverit oli tärkeässä roolissa, eli työtä tehtiin usein porukoissa, ja jos sitten siellä laiskotteli tai ei tehnyt hommiaan, niin sitten se työporukka kyllä myös hyvin herkästi heitti sitten sen laiskottelijan pois. Eli piti olla myös sitten paitsi työnantajan, myös työkavereiden mielestä hyvä työntekijä. Käsityöläisammatteja sai vanhastaan harjoittaa vain tiettyyn ammattikuntaan kuuluvat työntekijät. Eli jos halusi johonkin ammattiin, niin piti sitten aloittaa oppipoikana, josta pystyi sitten etenemään kisälliksi ja kisällistä sitten ehkä jopa mestariksi, joka sai perustaa sen alan oman liikkeen ja harjoittaa sitä ammattia kunnolla. Eli oppipoika oli vähän niin kuin jonkun alan perusopinnot ja kisälli suoritti sitten jo jatko-opintoja. Maaseudulla tämä jako ei ollut ihan niin tarkkaa, vaan yleensä siellä sitten periytyi vanhemmalta lapselle tämä ammatti. Ja tehtaissakin työskenneltiin aika lailla samalla lailla. Eli joku vanhempi työntekijä, osaavampi työntekijä näytti sitten aina, miten ne hommat tehtiin ja oltiin sitten vähän niin kuin hänen opissaan. Ja siinä vaiheessa sitten, kun työssä oppimalla oli ne hommat saanut sitten klaarattua, niin sitten pystyi itsekin tekemään niitä töitä ja mahdollisesti sitten taas perehdyttämään muita siihen työhön. Ja nykyään tämmöinen samanlainen systeemi on monella alalla ammatillisessa koulutuksessa. Eli esimerkiksi erilaiset oppisopimuskoulutukset, joissa sitten työtä tekemällä opitaan se ala. Ja usein niissä on porkkanana se, että pääsee sitten työhön siihen paikkaan, missä on sitä opiskellutkin. Tässä mun takanani on Finlaysonin höyrykone. Tämä oli Suomen suurin höyrykone ja tämä oli niin kuin hyvin iso ja hieno peli. Ja tämä oli itse asiassa ensimmäinen tämmöinen tehtävä täällä Finlaysonin tehtaalla, joka vaati ammatillisen koulutuksen. Eli höyrykone oli arvokas ja sillä liikutettiin suurinta osaa tehtaan koneista. Eli ihan kenen tahansa ei voinut niin kuin antaa käyttää sitä. Siinä oli tietenkin myös vaarana se, koska se oli höyrykone, että se saattoi räjähtää. Ja tämmöisen samanlaisen höyrykonekoulutuksen joutui sitten käymään esimerkiksi myös VR:n veturin kuljettajat, koska siihen aikaan sitten nämä ensimmäiset junat oli tietenkin höyryvetureita. No, tuossa noin 100 vuotta sitten Suomessa alkaa sitten ammatillinen koulutus vähän niin kuin lähtemään käyntiin. Eli perustetaan erilaisia opistoja, joissa sitten voi tätä ammatillista koulutusta saada. Ne on alun perin oikeastaan tämmöisiä niin kuin yritysten tehtaiden omia kouluja, joiden tehtävä on sitten saada osaavaa työvoimaa sinne tehtaalle. Nämä koulut kuitenkin, ne koskee oikeastaan vain poikia, että tytöt menevät sitten emäntäkouluun tai vastaavaan, eli tyttöjä ei samalla lailla ajateltu sitten tulevaksi työvoimaksi, vaan heidän tehtävä oli sitten olla kotiäitiä. Ja tähän samaan aikaan sitten tuossa noin 100 vuotta sitten osuu myös oppivelvollisuuslaki, eli koulua oli käytävä aluksi 6 vuotta, mutta se kuitenkin parantaa sitten merkittävästi sitä yleistä koulutustasoa maassa. Ja se oppivelvollisuuslaki oli myös tärkeä siitä, että se velvoitti, että opetus oli järjestettävä sitten sillä omalla äidinkielellä. Eli toisin sanoen nyt suomenkielisetkin oppilaat sai varmasti jonkinlaisen koulutuksen. Tässä mun vieressä on Finlaysonin ehkä kuuluisin työntekijä, kirjailija Väinö Linna.
Linna tuli Finlaysonin tehtaalle vähän ennen itse asiassa, kun täytti 18 vuotta. Hän oli kotoisin Urjalasta, mutta tuohon maailman aikaan Urjalassa nyt ei ollut ihan hirvittävästi vakinaista työtä tarjolla, joten hän tuli sitten Finlaysonin tehtaalle. Linna oli käynyt kansakoulua 6 vuotta, eli sen minimiajan, mitä siihen maailman aikaan sitä tarvitsi käydä. Linna aloitti hommansa tällä Finlaysonilla laappikärrärinä, eli käytännössä hän kuljetti raakapuuvillaa paikasta A paikkaan B. Linna kertoi sitten tästä työstä seuraavaa. Työ ei ollut monimutkaista. Suurin vaikeus oli päästä laappihuoneen ja Seelannin käytävän ylämäki ylös nahkapohjaisilla jalkineilla. Maailma on liukas monesta kohtaa. Ja tämä laappihuone, josta tässä puhuttiin, on itse asiassa tässä takanani oleva rakennus, joka on nykyään sitten jo uusiokäytössä, ei ole enää laappihuone. No, Linna eteni kuitenkin sitten urallaan ensin karstaajaksi ja myöhemmin sitten kehräämön koneasentajaksi. Eli tekemällä ne hommansa hyvin ja näyttämällä oman osaamisensa pystyi sitten etenemään tehtaalla aika mielenkiintoisia urapolkuja pitkin joskus. Ja kaiken näköisestä tällaisesta omatoimisesta opiskelusta ja kaiken näköisistä kyvyistä, jota ei sitten tietenkään koulusta välttämättä saanut, niin saattoi olla hyvinkin paljon hyötyä ennen näillä tehtailla. Esimerkiksi Linna opiskeli kirjekurssilla englantia ja sitten 1950-luvulla, kun tehtaalle hommattiin uusia hienoja koneita ja näiden koneiden asentajat tuli sitten muualta, eli he puhuivat englantia, niin Linna pystyi sitten kommunikoimaan heidän kanssaan ja sai tästä sitten tällaisen lisäduunin itselleen. No, Linnan oikea halu oli kuitenkin sitten olla kirjailija. Vielä ennen maailmansotia oli ihan naurettava ajatus, että työväenluokasta voisi tulla joku tällainen kirjailija, joka menestyisi. Silloin työtä tekevien ihmisten ajatuksilla ei nyt ihan hirvittävästi, niille ei annettu hirvittävästi arvoa. Mutta sotien jälkeen tilanne oli kuitenkin jo toinen. Ja siinä vaiheessa, kun tuntemattomasta sotilaasta tulee sitten myyntimenestys, niin Linna pystyi jättämään työnsä sitten täällä Finlaysonin tehtaalla jalkamalla sitten täysipäiväiseksi kirjailijaksi. Sotien jälkeen työvoiman tarve Suomessa kasvoi entisestään. Sotakorvaukset vaati teollisuudelta paljon ja moni työntekijä ei sitten sodasta palannut enää työmaalle. Osaamisen merkitys kasvoi ja ammattikouluja aletaan perustaa entistä enemmän ja aikaisempia laajentamaan. Se koulutuksen merkitys kasvaa, että työstä tulee ylipäätään ammattimaisempaa, enää ei ole samaan tapaan kuin ennen sellaista sekatyömiestä, joka vaan marssii tehtaalle ja tekee kaikkia hommia. Vaan nyt koulutuksen myötä monista ammattinimikkeistä tulee hyvinkin tarkkoja ja koulutuksesta voi tulla hyvinkin monta vuotta kestävä. Eli ollaan oikeastaan nykyään sitten jo täysin erilaisessa tilanteessa, kun oltiin siinä 1800-luvulla. Eli koulutuksen merkitys on kasvanut, kouluja on paljon ja koulutus on tehnyt siitä työstä myös ammattimaisempaa. Tässä mun taustalla on piirustuslauta ja suunnikas koje, jotka on sitten tällaista niin kuin sitä sotien jälkeistä ammattikoulujen kehityksen sitten tuotetta. Eli siitä työn suunnittelusta ja sen eri prosesseista, niistä tulee paljon tärkeämpiä kuin aikaisemmin. Ja erilaiset koneet on vähentäneet sellaista fyysistä työtä, mihin ennen tarvittiin paljon työntekijöitä, mutta toisaalta nykyään sitten taas niiden erilaisten koneiden suunnitteluun, käyttämiseen, korjaamiseen ja valvomiseen tarvitaan aina myös se osaava työntekijä. Nykyään puhutaankin, että eletään koulutusyhteiskunnassa.